Joo, mä oon Jussi Hirvonen ja mä tuun tuolta Suomen lämpöpumppuyhdistyksestä. Olen se toiminnanjohtaja ja yhdistys edistää lämpöpumppualaa ja jakaa informaatiota siellä. Ja toimin myös kyllä tuolla Euroopan lämpöpumppuyhdistyksessä ja myös tämmöisessä maailmanlaajuisessa IEA:n lämpöpumppujärjestössä Suomen delegaattina. Suomessahan on nyt 1 miljoona lämpöpumppua ja ne on pääasiassa nyt tulleet tänne Suomeen tai asennettu tänne Suomeen niin 2000-luvulla. Siellä on valtaosa kappalemääräisesti niistä pumpuista on ilmalämpöpumppuja. Niitä on noin 800 000 kappaletta, mutta maalämpöpumppuja on myös 150 000 ja niiden niin kuin arvo esimerkiksi euroissa tai tämmöisen uusiutuvan energian käyttäjänä on isompi kuin niiden ilmalämpöpumppuja. Siellä on lisäksi myös sitten poistoilmalämpöpumppuja ja ilmavesilämpöpumppuja. Voi tietysti miettiä, että mikä on niin kuin tämä huikean menestyksen takana lämpöpumpuille. Yksiselitteisesti se on kannattavuus, niiden lämpöpumppujen kannattavuus. Lämpöpumppu on kannattava investointi kuluttajalle. Yleensä voisi sanoa, että jos puhutaan takaisinmaksuajoista, niin puhutaan 5 vuoden, 10 vuoden takaisinmaksuajasta, tai sitten puhutaan sijoitetun pääoman tuotosta, niin ollaan nyt 10% tuotoissa hyvin usein. Eli kannattavuus on se tekijä, miksi suomalaiset ostaa näitä, ja kuluttajathan nämä investoinnit on tehneet omilla rahoillaan. Jos katsotaan tulevaisuutta, mitä siellä olisi vielä niin kuin odotettavissa. Jos meillä nyt on 1 miljoona lämpöpumppua saatu 20 vuoteen tänne markkinoille, niin me on teetetty muutamia selvityksiä ja omia visioita ja on yritetty sondeerata sitä suomalaisen energiapolitiikkaan. Suomen lämmitystä on sähköistettävä vähän kerrassaan, lämpöpumput on siihen väline. Ja tässä sähköistysprosessissa niin näyttää, että lämpöpumpputekniikka on merkittävässä roolissa. 20-luvulla luultavasti tai meidän käsityksen mukaan ja todennäköisesti asennetaan 1 miljoona lämpöpumppua lisää. Eli iso markkina odotettavissa ja jos katsotaan sitten ihan Suomen hiilineutraalisuustavoitteita 2035, niin niissä ohjelmissa me tarvitaan noin 3 miljoonaa pumppua. Eli lämpöpumpuilla on kyllä niin kuin odotettavissa auvoisaa tulevaisuutta. Jos katsotaan sitten noita kohteita, mihin lämpöpumppuja tänä päivänä menee, tyypillinen on tietysti ilmalämpöpumppu, suorasähkölämmitystalo, joka haluaa säästää energiaa ja jäähdyttää, niin siihen asennetaan ilmalämpöpumppu. Ja niitä on tosiaan paljon. Vastaavia ihan mökit. Meillä on 500 000 mökkiä ja 500 000 suorasähkölämmitteistä taloa. Sinne mahtuu vieläkin paljon ilmalämpöpumppuja. No toinen tyypillinen ryhmä on rakennettavat omakotitalot. Noin 80% rakennettavista omakotitaloista asennetaan tällä hetkellä lämpöpumppu. Ja se merkitsee sitä, että siellä on maalämpöpumppu on niin kuin yleisin, se tulee poistoilmalämpöpumppuja ja jonkun verran ilmavesilämpöpumppuja. No sitten on uusi kohde tavallaan on kerrostalot. Suomalaiset kerrostalot tyypillisesti lämpiää kaukolämmöllä. Niissä on hyvin tyypillisesti poistoilma, lämmönvaihto, jolloin niin kuin lämmintä ilmaa puhalletaan ulos, talollinen 2 tunnissa. Ottamalla se poistoilma talteen, laittamalla maalämpöpumpun, niin hyvin usein päästään luopumaan sitä kaukolämmöstä kokonaan. Eli kerrostalokohteisiin menee tällä hetkellä noin 500 tämmöistä pumppuyhdistelmää vuodessa, yleensä kaukolämmön tilalle tai joissakin tapauksissa öljylämmityksen tilalle. Meillä on myös erittäin runsaasti öljylämmitteisiä taloja, niitä on 200 000 kappaletta Suomessa. Ja öljylämmityksen voi korvata joko maalämpöpumpulla tai ilmavesilämpöpumpulla. Ja siihen saa jopa tällä hetkellä tämmöistä avustusta 4 000 euron luokkaa vuodessa. Ja se prosessi on myös niin kuin vahvasti käynnistynyt, että 5 000 10 000 öljykattilaa tällä hetkellä vaihdetaan lämpöpumppupohjaisiin ratkaisuihin. Sitten on vielä ihan niin kuin isot kohteet, yllättäen niin kuin tämmöiset ostoskeskukset. Ja katsotaan vaikka Porin Puuvilla, Espoon Lippulaiva, Kouvolan Veturi,
Ikeat, niin ne on lämpöpumppulämmitteisiä ja lämpöpumppujäähdytteisiä. Siellä porataan sitten vähän isompia määriä reikiä kallioon, voi olla jopa 50 kilometriä jossakin Espoon lippulaivassa, ja sieltä sitä lämpöä otetaan, jäähdytysenergiaa sinne ajetaan, käytetään varastona ja saadaan erittäin edullisia ratkaisuja. Eli ne isot kiinteistöt myös tällä hetkellä kasvaa. Tällä hetkellä myös on kaukolämmön tuotantoa käynnistymässä lämpöpumpuilla. Otetaan sitten energiaa ja tehdään siitä kaukolämpöä ja jaellaan sitä sinne taloihin. Eli hyvin monitahoisia ne käyttökohteet. Koko ajan niin kun pumput menee vähän tänne isompaan päähän päin. Eli pumppujen koot kasvaa ja isompia kohteita löytyy. Kannattavuus on mielenkiintoinen kysymys lämpöpumpuilla. Miten kannattavia ne sitten loppujen lopuksi on? Hyvä esimerkki on, ehkä paras esimerkki on ilmalämpöpumppu sähkölämmitteiseen taloon. Se hierasee siitä ulkoilmasta aika tyypillisesti 5000 kilowattituntia vuodessa. Ja kun se on 12 senttiä kilowattitunti, se sähkö, jota sillä säästetään, niin se on noin 500-600 euroa vuodessa. Ja tuommoinen ilmalämpöpumppuhan maksaa 1,5 tonnia, 2 tonnia, eli menee 2-3 vuotta, niin se investointi tulee takaisin ja sitten saa vielä ne kesäaikaiset jäähdytykset kaupan päälle. Toisen esimerkin voi ottaa ehkä tuommoista öljylämmityskohteesta. Jos öljylämmitykseen menee aika tyypillisesti 3000 litraa öljyä siinä talossa, noin 3000 euroa. Jos siellä laittaa maalämpöpumppu, niin se sähkönkulutus kasvaa siinä talossa vajalla 1000 eurolla. 2000 euroa jää siihen investoinnin kuolettamiseen ja investointi on 15 000 20 000 euroon. Ja siitä saa nyt Suomen olosuhteissa sitten vähintään kotitalousvähennyksen, joka saattaa olla jopa 3-5 000 euron luokkaa. Siihen voi saada myös vaihtoehtoisesti tämmöisen energia-avustuksen 4 000 euroa, eli erittäin hyvät takaisinmaksuajat. Niistä kerrostalokohteista voisi niin kuin sanoa sen näin, että jos taloyhtiö vaihtaa kaukolämmön poistoilma maalämpöpumppuyhdistelmään, se yleensä lainottaa sen pankista, aika tyypillisesti käytetään 15 vuoden tai 10 vuoden lainaa vähintään. Tässä tapauksessa ne säästöt on suuremmat kuin se lainan hoitokustannukset, eli varsin monessa tapauksessa niin kun taloyhtiön vastiketta pystytään laskemaan. Ja tämä on se syy, miksi tämä markkina on myös lähtenyt nyt hyvin liikkeelle. Erittäin hyviä kannattavuuksia ja sitten näissä isoissa kohteissa se on ihan oma lukuunsa. Se aika helposti unohtuu näissä lämpöpumppuasioissa tärkeä asia, eli ympäristöarvot. Lämpöpumpulla tehdään aina ympäristöteko. Täytyy muistaa, että se lämpöpumpun pääasiallinen energia tulee joko siitä talon ympäriltä olevista maasta, ilmasta tai vesistöstä joissakin tapauksissa, tai sitten hukkalämpöinä esimerkiksi siitä poistoilmasta. Ihan niin kuin ilmaista energiaa, jota ei tarvitse, joka ei saastuta, ja sitä tulee yleensä 2/3. Eli lämpöpumppu on iso ympäristöteko siinä talokohtaisesti, mutta tällä hetkellä jo Suomessa. Että jos me katsotaan niin kuin näiden miljoonan lämpöpumpun saavutuksia, niin Suomen tämmöinen koko lämmitysenergiabisnes on 80 terawattituntia ja lämpöpumpuilla siitä tuotetaan nyt tällä hetkellä jo 12 terawattituntia, eli 15%. Ja tämä 15% on niin iso määrä, että sillä saavutetaan jo tällä hetkellä semmoinen 5-7% säästö Suomen koko päästöistä tällä hetkellä, jotka on 50 megatonnia vuodessa ja 2-3 megatonnia lämpöpumpuilla saadaan pois. Eli lämpöpumput tekee ison ympäristöteon sekä sille asiakkaalle talokohtaisesti, eikä tällä hetkellä jo Suomelle. Ja Suomen niin kuin energiapolitiikassa niin kuin lämpöpumpulla tulee olemaan iso rooli näistä ympäristösyistä ja niin kuin lämmityksen sähköistämisessä. Lämpöpumppu on niin kuin fantastinen juttu.
Joo, mä olen Kallijärven Jukka tästä Suomen talotekniikka Mikkelistä ja kertomassa tässä lämpöpumppujen tekniikasta ja erilaisista lämpöpumppuratkaisuista, mitä meillä yleisesti tänä päivänä on käytössä. Oikeastaan ajatus oli se, että ensiksi käydään vähän läpi, minkälaisia lämpöpumppuratkaisuja on olemassa. Varmaan kaikille suurimmalle osalle väestä tutuksi tulleita ilmalämpöpumppuja. Ne on ne pisimpään markkinoilla olleet. Ihan perinteiset ilmalämpöpumput on nyt noin se 20 vuotta ollut täällä markkinoilla ja niitä vuositasolla myydään sieltä 60–150 000 kappaletta. Taitaa mennä enemmän kuin henkilöautoja uusia Suomen maassa, tai ainakin suunnilleen saman verran. Ilmalämpöpumpun toimintahan perustuu siihen, että sieltä ulos sijoitetusta ulkoyksiköllä, niin sillä puristetaan sieltä ulkoilmasta energiaa kasaan ja sitä johdetaan sitten sinne sisälle putkien välitykselle ja tietysti se sisäyksikkö on siellä se puhalli, joka sitten jakaa ja siirtää sitä lämpöä sinne sisätiloihin. Hyvinä puolina on se, että ne on kohtuullisen edullisia, ne on toimintavarmoja, niillä voidaan jäähdyttää ja niillä voidaan lämmittää, että ne on monikäyttöisiä laitteita. Ja yllättävää on se, että on meidät alalla toimineetkin yllättänyt, kuinka kestäviä laitteita ne on. Että alun alkaa ehkä niiden elinkaarta odoteltiin ja ajateltiin, että jos ne 10 vuotta kestää, niin nyt on porskutettu yli 15 vuotta isolla osalla laitteita ja aina ne vaan toimii. Sen jälkeen itse asiassa tietysti tuolta pientalopuolelta on lähtenyt liikkeelle maalämpöpumput. Ja maalämpöpumput on tietysti siltä osin poikkeaa ilmalämpöpumpuista, että niillä voidaan tehdä se täystehomitoitettu lämmitysjärjestelmä, joka sitten kattaa koko kiinteistön lämmitystarpeen ulkolämpötilasta riippumatta. Ja osallistuu myös sitten siihen lämpimän käyttöveden valmistukseen aina tarpeen ja halujen mukaan. Maalämpöpumputhan itsessään ei energiaa säästä eikä tee, vaan se aina niin kuin ilmalämpöpumpussakin, niin joku tällainen primäärienergialähde meillä pitää olla olemassa. Ilmalämpöpumpuissa se on se ilma sanansa mukaan ja maalämpöpumpuissa maa. Tyypillisesti se voi olla sinne kallion porattu reikä, josta sitä lämpöä imetään sinne lämpöpumpun ravinnoksi sinne höyrystimelle, tai se voi olla maahan asennettu piiri, jossa nestettä kierrätetään ja nestettä jäähdytetään lämpöpumpulla ja palautetaan, se lämpenee sinne maaperään tai sinne kaivoon. Yksi vaihtoehto on käyttää vesistöjä lämmönlähteenä, että toki rajoitetusti sitä, että siellä mutta hyvänä vaihtoehtona sen kaltainenkin. Hybridiratkaisut on oikeastaan ollut yhtenä isona osana, miksi lämpöpumput ylipäätään on yleistynyt ja miksi lämpöpumput ja hybridit sopii hyvin yhteen, niin johtuu just siitä, että se usein on rajallinen se lämpöpumpun kyky yksistään tuottaa sitä kaikkea kiinteistön vaatimaa lämmitysenergiaa, vaan se vaatii rinnalleen joko sähköä, taikka puuta, taikka haketta, taikka jotain muuta, vaikka kaukolämpöä. Nyt viime vuosina vahvasti on tullut mukaan sitten tähän lämpöpumppurintamalle on tullut ne ilmasta veteen lämpöpumput, joiden myynnin ja asennettujen laitteiden määrä on kasvanut prosentuaalisesti isosti, ja niitä laitetaankin nykyisellään 2–3 tuhatta kappaletta vuodessa. Ja ne on tyypillisesti laitteita, taikka sanotaanko, että ne on aina laitteistoja, jotka vaatii sen rinnakkaisen lämmönlähteen. Eli pelkästä ulkoilmasta siihen veteen siirrettynäkään se energia ei usein riitä siihen kiinteistön takuu varmaan lämmön tuottoon. Ja Suomi soveltuu ihan erinomaisen hyvin lämpöpumppujen käyttökohteeksi oikeastaan siinä, kun kaikki muutkin maat, missä lämmitysenergiaa tarvitaan. Eli mitä suurempi energian kulutus ja käyttö, niin sitä suurempi merkitys on sillä lämpöpumpun hyvällä toiminnalla ja siitä saatavilla eduilla. Eli lähtökohtaisesti lämpöpumppujen taloudellinen kannattavuus onkin parhaimmillaan. Mitä suurempi kohde, mitä isompi energiakulutus, niin sitä merkityksellisempi on se lämpöpumpulla saatava taloudellinen hyöty. Eli lämpöpumppujen hyötysuhteeseen vaikuttaa 2 tekijää merkittävästi.
Ensinnäkin on se lämmön lähteen lämpötila, joka avulla höyrystetään se kylmäaine, eli höyrystämällä kylmäainetta ilmaisenergialla on se ulkoilmasta tai maasta saatavaa tai jostain nesteestä saatavaa, korvataan sitä kompressorin tekemää työtä. Toinen tekijä, että kuinka korkeaseen paineeseen se kylmäaine pitää kompressorin tehdä sitä työtä, sähkötyötä tekee, kun puristaa sitä kylmäainetta kasaan, niin riippuu siitä, että kuinka korkeata lämpötilaa tavoitellaan. Maatilojen osalta lämpöpumppuja voidaan hyvinkin hyödyntää navettarakennuksissa. Navetoissa syntyy usein lämpöä enemmänkin kuin tarvitaan, eli tiedetään, että ihminen tuottaa sen noin 75 wattia lämpöä ja lehmä taitaa tuoda pian kilowatin. Ja siellä tietysti maatiloilla, mihin maatiloilla lämpöpumppuja käytetään, niin siellä varsinkin maitotilojen osalta niin lämpimän käyttöveden tarve on aika runsasta. Sitä tarvitaan paljon ja aika usein se rakentuu hakkeen, polttopuiden tai sitten suoran sähkön käyttöön. Se, että siellä kuitenkin niin kuin yksinkertaisimmillaan maatilalle lämpöpumppu voi olla poistoilmalämpöpumppu, joka on sijoitettu sinne navettatilaan, eli se jäähdyttää omalla toiminnallaan sitä, kerää siitä ympäristöstä lämpöä ja siirtää sen lämmön siihen käyttöveteen. Harvoin itse lämmitystä tarvitaan siellä navetassa, vaan pikemminkin on just niin, että siellä on ylimääräistä lämpöä saatavissa. Toki sitten maatiloilta löytyy paljon erilaisia innovaatioita, on siellä poistoilmasta otettavaa lämpöä, mitä voidaan hyödyntää. Ja on tietysti lantakasasta saatavaa lämpöä, siellä kompostoinnin ja käynnin yhteydessä muodostuvaa lämpöä. Usein tulee vaan se tilanne, että mihin sitä voidaan sitten johtaa, että harvoin sitä kuitenkaan loppupelissä sille lämmölle siellä haja-asutusalueen maaseudun rauhassa sitten muualle on tarvetta muuta kuin juuri siihen käyttöveden tekemiseen. Mutta se on kyllä varmasti niin kuin monessa paikassa taloudellisesti kannattava ja hyvä hanke ja pitäisi kyllä pohtia jokaisen maatilan osalta.